Mitä odotat? Mene! Nyt siirrä Spinjitzu-energia yhteen noista kivistä. Epäonnistuit jälleen. Jos olisikin. Loiko yhdistyminen uusia luostareita jokaiseen maahan? Se on teoriani, mutta on tapahtunut paljon asioita, joita emme vielä ymmärrä. Ajatus siitä, että voimme matkustaa maailmoihin, joihin ei ole päässyt, on hyvin innostava. Miksi et ole tutkinut maailmoja? Nautin kyllä uuden oppimisesta, mutta haluan jakaa sen sinun kanssasi. Etkä sinä ollut täällä? Olen täällä nyt.